oliko? Okei, se tuoksui ihan mangalle. Siis aluksi näin ollut ihan sellainen. Sof, Elkku yrittää antaa muuten high fivea sulle. Ei Sof näe! No, fist bump. Missä käsi? Oota, anna. Yes. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Tänne päin. Oho, Ai niin me ei edes tarvita näitä vielä. Okay. Eli tässä videossa me siis tehdään tämmöinen hauska haaste. Eli niin kuin äsken näkyi, me tarvitaan tähän tämmöiset huivit, millä peitetään silmät, koska tässä haasteessa me ei saada nähdä mitään. Eli päästä menee siis näin. Meidän äiti on ostanut semmosia uusia tuoksuja, mitkä on niinku vaikka käsirasvoja tai jotain suihkugeleitä tai jotain tämmösiä just. Niin sit meidän pitää yrittää arvata, että mitä ne tuoksut on. Meidän hajuaisti siis on tässä. Ja sit myös meidän... Joo, meidän pitää arvata ilman, että me nähdään mitään. Eli tästä voiko tulla tosi hankala tai tosi helppo. Mä en oo ihan sata varma, että minkälainen mun hajuaisti on. Mä en oo ikinä ennen testannut sitä tälleen, mutta mä toivon, että se on onneksi hyvä. Mulla on kyllä aika herkkä hajuaisti, eli riippuu näistä hajuista. Et kyllä mä ehkä tiedän, mä en ole paitsi vaan. Jos menee samalla tavalla kuin meidän joulukalenteri, niin jos me yritettiin arvata niin joulukalenterit silmät kiinni, niin sitten meidän hajuaisti ei ole niin hyvä, kun sitä haisteltiin, että niinku joku siis niinku suklaa tai joku siis hajuvesi kalenteri on koiraruoalla, niin toivotaan, että tässä meidän hajuaisti on vaan hyvin. Mutta sitten aloittaa. Jep, mennään. Okei, laitetaan vaan nää. Oho, tuliko sehän Astra? Ei mitä ihmettä tapahtuu, mut sit näkyään. Onks tässä Astra? On. Sulla on pienemmät tässä. Oho, mä ihmettelin, et kuka ihmettelee. Niin Astra aina tulee Elkun syliin. Niinku joka toisessa videossa Astra on Elkun syli. Astra varmaan ajattelee, että tuoksuupa hyvälle. Astra, miten sä tää haaste meidän kanssa oikeesti? Niin, varmaan se kaikki oikein. Niin, okei, eli nyt mä toin siihen kaikki, mitä te aiotte yrittää tunnistaa hajuaistin avulla. Okei, ottaa vähän, oot sillä mun nenä. Haluatteko te kokeilla monta? Siinä on monta eri vaihtoehtoa. Joo, nyt mun, näkyy mun nenä hyvin. Näkyy, mutta pystyt sä hengittämään? Pystyt, okei. Tässä on 1, 2, 6, jos mä lasken oikein. 6. Okei, okay, mistä te haluatte auttaa? Valitsetteko te vuorotellen vai miten te teette? Okei, voisin mä ottaa tän? Joo. Onko se silleen... Okei. Okay. Onko se auki? Vai kiinni? Oota, mä... Saanko sen auki? Yes, okei. Okay. Vai jostaks näkö? Ui, tää tuoksuu tosi hyvä, mutta mulla ei oo mitään hajua, mikä tää voisi olla. Mulla ei mitään hajua. Hei, mulla ei oo mitään hajua, mikä tää voisi olla. Mä oon haistanut tän joskus muullaankin. Saanko mä remisit rakattuville leffoille? Oh, se on muuten ihan mahtava elokuva. Mä rakastan sen leffaa. Saanko sen? Se osaa muuten se pikkurottaremi haistella kaiken. Oikeesti. Siis tää vois olla joku semmoin mango tai niinku mandariini. Tää tuoksuu trooppiselta vähäsen. Joku semmoin hedelmä. Mä oon haistanut tän monta kertaa ennen. Musta tuntuu, että mä oon ollut aivan tässä. Okei, ootteks valmiina? Okei. 1, 2, 3. Mango. Eli oliko? No, niin, että te voi katsoa. Eli oli se mango. Oliko? Okei, se tuoksui ihan mangolle. Siis aluksi mä en ollut ihan sillä varmaa. Sof, Elkku yrittää antaa muuten high fivea sulle. Ei, Sof näe, että mä yritän antaa sille high fivea. Oota, molemmat kerran ääni ite. Ai! Ohoho! Niin, eli Elkku, sä olit sanomassa niin, joo, että sä... Joo, siis mä en ollut sata varma, että mikä se on niinku aluksi. Mä olin silleen, että mä oon haistanut tän miljoona kertaa joskus, että mikä tää on. Siinä mä tajusin, että oh my god, tää on mango! Se, siis mutta se tuoksi mangoa. Eka mulla ei ollut mitään hajua, mikä toi voisi olla, mutta siis mä yritin vähän silleen niinku... Niin. Silleen jotenkin. Me tehtiin se. Jes, hyvä. Molemmille yksi pistä. Nyt tähän väliin viikon kommentti. Jee! Paljon onnea, Sofia. Sulla on ihanan näköinen sinterireissu. Olette niin positiivisia, ihania tubettajia ja teidän kirjatkin on ihan mahtavia. Ne on tosi kannustavia ja sopii täydellisesti mulle. Jatketaan samaan malliin, ootte best. Siis ihana kommentti, kiitos tosi paljon. Ihanaa. Siis oikeesti teillä on niin ihania kommentteja, niin on aina niin vaikea valita, että mikä niistä me otetaan viikon kommentiksi. Mut siis oikeesti kiitos paljon niin teidän ihanista sanoista. Mm. Ja myös ihanaa, että olette tykänneet meidän kirjoista, ja se on meille tosi tärkeää, että tykkäätte niistä. Ja meillä
luen tuossa uusi kirja. Eli muistakaa sitten stay tuned. Mut oikeesti se on niin ihanaa, kun te laitatte ihania kommentteja alas. Me rakastaa lukea niitä ja siitä tulee aina niin ihana olo. Ja muistakaa myös jatkossa, koska te voitte olla joku kerta viikon kommentti. Kyllä, mutta sitten takas videoon. Sitten seuraava. Fist bump. Missä on käsittää? Anna! Yes. Sun vuoro. Tää on Astra. Ja se on Astra. Martta Arvina jossain. Mä kuulen Marvelin ehkä. Onks se sinä täällä? Mä otan okay. Tuo. Mikä? Okei, okay, tää avaa se. Joo. Niin myös sit sanotaan lopussa, että Mika oli meidän lemppari näistä kaikista. Siis tää ja se mango, ne tuoksuu ihan samat niinku alut, mut sit kun tahdistaa vähän enemmän, niin sit saa mikä tuoksuu tietää. Ei taaskaan mitään hajoo. Hehe. Ai niin. Tää tuoksuu kyllä ihan eri... Ota. Siis toi on taas semmonen vähän makentaa, semmonen, että se voisi olla joku hei, oota. Oh my god, tää on mun fave haju ehkä. Okei, okay, no sit mä lasken 1, 2, 3, sitten... Mä tiedän, sitten, mä tiedän. Mä en tiedä. Joo, mä tiedän, mä tiedän. Okei, anna mulle, kun mä tiedän. Mä tiedän, mä oon sata varma, tiedän. Mä oon 1,000,000% varma. Mulla on ollut toi sama haju. Mä käyn tuon shampoo tai mä käyn tuota hoitoainetta. Älä anna mulle vinkkejä. Joo, en. Aa, onks tää se... No niin, mä sanon 1, 2, 3 ja sit arvoittaa, okei? Onks se joku valmiina? Mut okay. Pystytkö sä keksiä jonkun? Mä tiesin okay, jo! Okei, okay. Okay, no, mä tiedän, että tää ei oo se mut. Okei, okay, 1, 2, 3. Mansikka! Mitä onko? Ew! Kuulta! Onko? Sof anta vihjeitä, on. Sof ei hiljaa vihjettä! Ei! Se tuoksuu ihan mansikalta! Toi se mansikan! Kuuntelepas hetki. Apu, meni se mun suuhun, mun maistuu saippuasuus. Oikeesti. Rakas sis, anna mun huulis maistuu saippua. Eli... Mut sitä kuuluu haistaa eikä syödä. Niin Sof. Mutta... Siis toi, se on ihan niinku vauva silleen tää. Näyttää saippua, tää haisee saippua, maistuuko maistuu. Mut siis toi, mikä tää on? Yes. Näyttää mitä mut sanoo. Niin sit mansikasta, et se tuoksuu jopa muuta. Mulla oli heti aluksi semmoinen, niinku, että tää voisi olla mansikka, mulla ei mitään haju. Joo, joo. Mut sit kun Sof sanoi tonnimaisen, ei tää varmaan mansikka, kun en mä koskaan nähnyt, että Sof käyttää niinku mansikkajuttui. Mut sit niinku mä olin silleen, kun joo, ei tää oo kyllä mansikka. Mä oon taas nähnyt meidän kylppärissä on taas se mansikkashampoo, niin mansikkahoitoaine. Niin, mä käytän niitä joka kerta, kun mä pesin mun hiukset. Ei sä käytä kokoa jotain niitä varmaan. Se on mun hair mask! Okei, no mut jatkuu. Minkä te olette seuraavaksi? Sof käytti kokonaan semmosen mun yhden hoitoaineen, minkä mä olin ostanut itselleen. Kaikilla, joilla on siskoja, niin pystyy samaistumaan tohon. Mikä näistä mä haluan? Tää kutsuu mua. Miten tää? Avaa silleen pystys, ettei ne tipu just. Joo, ettei ne tipu sille. Joo, se pystys. Nyt on pystys, joo, se korkki on yhä. Sitten voi aina pois nähdä koko töitä vaan ihan niinku täynnä. Hetki! Tää on epätuttu haju. Ehkä ota tuntematon. Eiks Frozenissa ollut joku tuntematon biisi? Ai niin, tuntematon. Tää on semmoset sun jälkeen. Tääkin taas tuoksuu ihan samat kuin noin molemmat äskeiset niinku aluks. Mut sit kestää hetki, et tulee joku uusi haju päivä. Oot, saaks mä sen? Mä tuoksuu ihan mansikalta. Oota. No nopeet. Niis, munkin pitää haistaa. Toi, mulla on ihan kerta. Okei. Siin vähän niinku haiskahtaa omena, mut se ei oo omena. Omena? Aa! Nyt mä tiedän mikä tää on. Anna kun mä haistan! Se on siin sun edes. Aa, mä okay. Tiedän. Mä tiedän mikä tää on. Tää pitää haistaa niinku... Oh my god, mä haistan sen! Mä pitää haistaa tosi kovaa. Oh my god, sä haistaa tosi pitkään ja aggressiivisesti, sä haistat sen. Sä teet haistaa aggressiivisesti. Oh my god, mä tiedän mikä tää on. Voitko sitten kommentoida, miten voi haistaa aggressiivisesti? Niin. Okay, ja miettikää, miten voi katsoa aggressiivisesti. Kattoo silleen tosi tuimasti. Mä tiedän, mikä tää on. No niin, mä sanon 1, 2, 3. Okei, 1, 2, 3. Päärynä! Hei, oikeesti me ollaan liian hyviä tässä. Meidän pitää tehdä joku semmoinen sääntö, että saa haistaa sitä vaan jotain niinku 5 sekuntia tai jotain, kun se oikeesti me ollaan ihan liian hyviä tässä. Tää on aika lähellä. Tää oli päärynä ja niinku marjat ja pionikukka. Ja pionikukka. Mutta päärynä ehkä on se eka juttu. Niin, on päärynä on se pääpaku. Okei, okay, niin kumman vuoro valita seuraavaksi? Niin, haju. Mut kun tota on kiva syy. Mä otan tämän, mä kosken täällä. Häh? Ei mitään. Onks nyt, onks meidän joku raja?
Ai niin, kun, okei, no sä, ei jos, ole rajaa. Jos haistaa kolme, sekuntia. Mitä? Kolme? Toi on niin epäreilu. Mä en sanonut 10 tai... Mä en sanonut 2. Ei kun 3. No niin, äänitä nyt. 1. No niin, ja sit se. Oola. Se on, onks se tää? On. Mä yritän nyt miettiä tota hajua. Mä yritän silleen ekoloa. No niin, sas meni jo 3. Ah, menikö? Joo. Mä tiedän, ehkä. Ei, oota. Hei, mulla on joku hajua. Okei, okay, hyvä. Se, niin, äiti, ota se. Joo. Vai pidetäänkö tässä niinkin, että kaikki ihan kummi vaan. No niin, okei. Okay. Oota, toi tuoksu mun lapsuudelta. mä muistan, että mulla on ollut kylppyä tuolla hajulla. Mitä okay, mä täysin lapsena? Okei, sä mietit liikaa nyt, äiti, sano. Okei, okay, mä sanon 1, 2, 3, siis sanokaa jotain. No niin. Oota. Onks sä valmiina? On valmis, se on valmis. En oo, oota sekunti. Okei, okay, mä ehkä tiedän. Okei, okay. 1, 2, 3. Onks se ruusu? Älä jaksa! Au! Löit sä käden pöytään, kun sä et nää. Ouch, kuuluu iso kolaus. Meni silleen hermoa ärsytyksi. Ouch, silleen hyvästi pianistin ja tanssijan ura, niin, kun käsi meni. Toi tuoksu niin lapsuudella. Joo, toi on brittiläinen ruusu. Joo, just se, okei, ota. Oikeasti, ouch. Hei, meillä on nää 2 jäljellä. Toivottavasti ei sato. Meillä on 2 jäljellä. Ai, sen mä väliin. Mä otan... Okay. Okay. Mä oon fine. Muista avata ettei ne leviä joka paikka. Okei, okay, ääni 3 sekuntia. Okay. No niin. Oi, mä valmiin sen. Hengität sä eikä ulospäin ja sit hengität sitä. Silleen, että on tilaa nenässä. Okay. Niin. Joo, pitää tehdä tilaa nenän. Oho, tää on uusi haju. Toi tuoksuu muuten ihan piparisiltä jutulta, mitä purstaa pipareihin. Tämä. Joo. Toi tuoksuu ihan siltä, mitä purstaa pipareihin. Se kuoruteelta. Ei se ole kuorute, kun se on se pipari. Ah, siis tarkoitat sä piparkakkutaloon vai? Hei, nyt on mennyt enemmän. Ei, en mä oon haistanut sitä vielä. Mä otan teikin laskea. Aha, okei. Okay. Yhteen. No niin. 1. Sappi taas. Ei, sekunti aina on. Mitä toinen se okay. Saanko näin sä sitten kerran? Et. Are you kidding? Siis tos tuoksuu vähän yksi haju. Okei, mä veikkaan. Mulla on veikkaus. Okei. Okay. Tuoksuu hyölle. No niin. Okay. 1, 2, 3. Kurpitsa vanilja. Joo, kurpitsa vanilja. Yes! Okei. Okay. Yeah. Haha. Kaikki, joilla on sisaruksia, niin ne tämä ymmärtää. Tämä on myös sisarusrakkautta ja mä lupaan, mä en oikeasti niin hullun kuin kilpailuhenkinen. Se on vaan kiva nyt, kun meillä on ollut sama väärästeet koko ajan. Näin. Onks tää vika? On. Mikä vittu? Mä tiedän, kun liian luu. Luu. Ota. Tämä on... Onks tää... Kumpi tää on? Okei, voiks mä listaa tää vikaa nyt? Okei, no niin 3 sekuntia. Okay. Kolme, voiks olla 5 kun tää vika? Ei kun 3. 5, 3. Stress. Mä tiedän mikä tää on heti. Sit jos olisi joku ihan hirveä haju, niin mietin sitä. Mä tiedän mitä on. Tää on yks haju, mitä... Okei, okay, niinku, mä käytän sen Sofin päätteen. Okay. Hei, sä käytät mun taktiikalta niin epäreilu. Mitä? Elku aina varastaa mut. Easy. Okei. Okay, mä oon niinku helpoin edes kaikista. Okei, okay, 1, 2, 3. Cheers! Mitä? Hei, nyt teillä on tasapisteet. Nyt sä avatkaa noi ja kattokaa. Apua täytyy tuolot. Hyi. Musta tää mun ripsarit on levyä. Tää on niinku, mulla on niin semmoinen niinku tekopyhä olo, koska siis koukos on niinku tiili mun lempihaju. Sun lempihaju? Siis ja sit sä et tunnistanu. Kaikkee koukosutti, niin mä ihmettelin miten mä en tunnistanu tätä. Ei mulla tasais. Tasapeli. Okei, okay, no toi ei voida jättää tuohon. Meidän pitää tehdä vielä joku. Joku viimeinen haju. Ai niin. Okei, tehdään. No niin, laittakaa uudelleen noin. Yes. Okei, ja nyt all or nothing, eli tää okay. Loppukierros. Onpa! Noniin, 3 sekuntia. Anna, mulla voi pelottaa. Auta huolissa, mutta kaikki mä en katso. Niin. Aa. No niin, mä haistan joku 3, jotka mä tiedän mitä. Apua, tää on märkä! Auta on auki jo! Sulla meni jo 3 sekuntia. Ei menny! Meni jo. Okei, no niin. 1, 2, 3. Se oli 3/10 vihreä tulinen kastike. Niin on! Se mikä... Mä sanoin tarkemmin, mä saan pisteen. Toi on nyt reilu.
Kato, 3/10 vihreä tulinen kastike. No niin, okei. Voitto. Epää. Niin. Tässä nyt oli tää haaste. Kommentoikaa, että mikä näistä on teidän mielestä paras tuoksu ja mikä on helpoin tunnistaa. Ja myös kommentoikaa, että kumpi meistä voitti. Se oli minä! Kommentoikaa ihmeessä ja kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Ai niin, ja mikä oli teidän mielestä paras tuoksu? No mun fave oli tietty... Okei. Nää kolme. Mä en pystynyt valita nää kolme. Yleensä mun lemppari on kookos, mutta nyt mulla tulee tämmönen kriisi, kun mä en edes tunnistanut sitä. Niin pitää ehkä sanoa, että tykkäsin tosta. Tästä mikä tää oli, tää kurpitsa ja vanilja. Onks se mikä? Tää ei ollut mikään. Ja tää oli ehkä mun ihokin. Mutta joo. Ja tää oli helppo tunnistaa tämä kookos. Mä tiesin heti. Ja myös ei väärä. Koska piti aggressiivisesti. Sofin aggressiivinen haistelulla. Joo. Nytten, peiputtakaa tää video, jos tykkäsitte. Tilatkaa meidän kanava, esittelijä tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa ja myös seuratkaa Elkka Instassa. Ja myös seuratkaa muuten meidän äitiä Instassa ja YouTubessa, koska meidän äiti on alkanut taas postaamaan. Queen Aura. Kyllä. Joten käykää seuraavassa myös sitä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!